Pitemmittä puheitta. Tervetuloa, käyttäkää chattia aktiivisesti. Sinne voi tosiaan laittaa tässä jo tämän puolen tunnin aikanakin kyssereitä. Ei muuta kuin oikein mukavaa webinaarihetkeä nyt kaikille. Ja ei muuta kuin Tuomas, ole hyvä. No niin, kiitoksia. Eli nimi oli Tuomas Mikkonen ja viimeiset 10 vuotta tässä tehnyt yritysvalmennusta. Ja olen juuri törmännyt tässä, kun tein paljon tämmöistä lean-kehittämistä, niin siinähän on just, kun katsotaan sitä päivittäistä toimintaa, että miten hyvin se toimii, saadaanko me sitä nopeutettua, saadaanko me poikkeuksia poissa, niin kyllähän se niin kuin tosi useasti sitten palaa sinne johtamiseen, niin johtamiskäytänteisiin, ja niin kuin, että saadaan ne asiat, tärkeimmät asiat sitten näkyville, niin niitä on sitten helpompi johtaa sieltä. Niin lähdetään katsoa tätä päivittäisjohtamista. Sitten jos jostakin syystä diat ei vaihdu tai äänipätkiä, niin kertokaa ihmeessä minulle, niin pystyn sitten seuraamaan. All right. Elikkä päivän agendahan on aika yksinkertainen. Elikkä eka jutellaan vähän päivittäisjohtamisesta. Mä kysyn vähän teiltäkin, että minkälaisia käytänteitä teillä on. Käydään semmoinen nopea perusjuttu läpi. Ja sitten mennään tämmöisiin työkaluihin ja käytänteisiin, että tästä on sitten jotain ehkä konkreettistakin hyötyä teille, niin katsotaan eka tämmöistä kembaa, joka tarkoittaa työnteon paikkaa, että miten tehdään tämmöisiä kembakävelyitä, että voidaan sitten käydä sitä omaa prosessia läpi tarkemmin, ja vaikka olisi kysymys tietotyöstä, niin sitä pystytään käymään sitä polkua läpi. Sitten katsotaan vähän tämmöistä yksi päivittäisjohtamisen työkalu, tämmöinen Kanban tietotaulu, että miten visualisoidaan niitä työvirtoja, että saadaan niin näkyville se, että mitäs kaikkea täällä on nyt meneillään ja minkälaista työtaakkaa eri henkilöillä on. Ja kolmantena katsotaan vielä tätä johtajan standardityötä ja millä se näyttää teidän ajankäytössä. Eli jos ei se näy teidän kalenterissa, niin tuskin sitä on edes olemassa. Mutta hei, ihan perusteisiin aluksi, mä nyt olen jakanut tämän otsikon vähän niin kuin kahteen sanaan, eli päivittäiseen ja johtamiseen. Niin, miksi puhutaan päivittäisjohtamista, kun esim. On jotain, meillä vaikka kehityskeskustelua, mitkä yleensä tapahtuu vaikka kerran vuodessa. Eli ne asiat, joilla on korkea frekvenssi, eli ne tapahtuu usein, niin ne on yleensä tärkeimpiä. Eli jos katsotaan vaikka, että millä meillä on korkea frekvenssi, niin vaikka aamiainen, se tapahtuu joka aamu. Joten että jos aamiainen on kunnossa, niin luultavasti sitten on energiaa muuhunkin toimintaan. Ja kun tässä haetaan tätä nopeata sykliä, niin yksi olennainen osa on, että jos tapahtuu vaikka jonkinnäköinen poikkeus, eli se standardin vastakohta tai prosessin vastakohta, eli hommat ei mennyt niin kuin suunniteltiin, niin sanotaan, että jos poikkeus tapahtuu tänään tai eilen, niin teillä on edelleen aika, tai sillä tekijällä on aika hyvä muistikuva, että mitä siinä tapahtui, miksi se meni pieleen se homma, tai miksi se meni eri tavalla, miksi ei tehty niin kuin oltiin suunniteltu, ja miten se standardoiden prosessi pitäisi kulkea. Mutta sitten jos se tapahtui vaikka viikko sitten tai kuukausi sitten, ja yritetään selvittää, että mitä siinä tapahtui, niin sitten se muistikuva on tosi hämärä ja tosi, niin sanotusti murhapaikka on jo kylmä. Eli jos tehdään tämmöistä rikostutkintaa, niin on tosi tärkeää päästä sinne nopeasti sinne paikalle. Koska nämä jäljet ja muistikuvat ja kaikki kylmenee ja häipyy tuonne ajan hämärään. Niin on tosi tärkeää, että se saadaan mahdollisimman nopeasti se asia. Ei vaan, että saadaan korjattua se yksittäinen virhe, vaan että saadaan niinku tietoa, että mistä se virhe kumpus. Eli vähän sinne juurisyyn paikkeelle päästäisiin katsomaan. Ja sitten on totta kai tärkeää, että niin kun, mikä on tänään tärkeintä, mitkä on ne prioriteetit tai ykköspriori, ei välttämättä tässä monikossa, että mikä pitää saada tänään valmiiksi. Niin että jos sitä käydään usein läpi, niin sitten pystytään niin kun entraamaan sitä suuntaa, että mitä tarvitsee tehdä, ja nähdään esim. Tämmöisiä sidonnaisuuksia, että sinun työ saattaa olla niin kun, pausella, eli se on tämmöisessä jonossa sen takia, koska sinä tarvitset minulta ekaa jotain tiettyä juttua. Ja se juttu ei välttämättä minun henkilökohtainen prioriteetti, mutta koska muut ihmiset
on odottaa minua, niin se nostaa sitä prioriteettia minulle. Niin tällä voidaan käydä tämmöistä keskustelua paremmin läpi. No sitten tämä niin on tämmöistä visuaalista, avointa ja osallistavaa. Eli tullaan käymään esimerkiksi kanban työskentelyä läpi. Siinä just sitä, että miten tehdään niin kun näkyväksi niin kun muita tilauksia, muita työjonoja, että ei pelkästään katsota sitä omaa työlistaa, to-do-listaa, että mitäs mulla on, vaan yleensä nämä asiat tapahtuu tämmöisissä projekteissa tai prosessiketjuissa, niin on tosi tärkeää saada näkyville ne muidenkin ihmisten tarpeet siellä. Eli siis tosi vaikeaa sitä priorisointia ja sitä kautta sitä johtamispäätöksiä. Sen johtamispäätökset on aina priorisointikysymyksiä. Eli mihin me laitetaan aikaa ja energiaa ja rahaa ja mihin ei. Siis se on aina priorisointikysymys, joka ikinen päätös, tuli se mistä tahansa. Mutta just se, että sä pystyisit tekemään sille yhteisymmärryksessä sen, että muutkin pääsisivät sanomaan, että mikä on heidän mielestä tärkeää, ettei tehdä vaan semmoisia omia päätöksiä, sitten kun ei nähdä niitä sidonnaisuuksia kaikkiin muihin, niin kumarramme jonnekin ja pyllistämme toisaalle ja sitten se muuttuu vähän, voi tulla ikäviä tilanteita. Ja just se, että kun, mikä on tosi tärkeää on, just kun se aikaisemmin tuo poikkeamat näkyviin, ja kun saadaan niitä ongelmia pintaan, niin se on aina hyvä asia. Eli silloin kun me tiedetään, mikä meidän ongelma on, niin me voidaan tehdä sille jotain. Kun monesti ongelmat on piilossa, eli ei yhtään tiedetä, että mitä siellä tulee tapahtumaan, tai se tapahtui joskus aikaisemmin liian kauan sitten, niin me ei oikeastaan tiedetä, mikä se syy-seurausketju enää on. Niin, että me pystytään rohkeasti tuomaan niitä ongelmia pintaan ja sitten ratkomaan niitä. Ja just se, että niin kuin, se ei ole niin kuin henkilöllisiä ne ongelmat, että tämä on nyt tuolla Ullan vika, kun tämmöinen ongelma on meillä. Vaan se on siinä rakenteessa, se on siinä prosessissa se vika. Ja mä otan nyt tässä Ullan tikun nokkaan niin, että Ullan totta kai yrittää parhaansa, mutta jos se rakenne ei niin auta häntä onnistumaan, niin kyllähän se huono rakenne murskaa hyvän tekijän joka kerta. Ja sitten tämä toinen sana, johtaminen, niin just mitä itsekään päivittäisessä johtamisessa paljon läpi on sitä, että johtaja ei olisi tämmöinen ongelmanratkaisuautomaatti, vaan johtajan tehtävä on siellä arjessa kohottaa sitä työntekijän kykyä itse ratkaista niitä ongelmia, kun ei johtaja tai esimies pysty olemaan koko aikaa läsnä. Niin, ja jos sä ratkaiset jonkun ongelman työntekijälle, niin sä viet häneltä valtaa ja sä viet häneltä oppimistilaisuuden. Mutta mä ymmärrän, että tämä on totta kai vähän hitaampaa siinä hetkessä. Olisi nopeampaa antaa vaan sen ratkaisu tai tehdä päätös. Mutta sitten pitkällä aikajänteellä sä viet sitä valtaa ja oppimistilaisuuksia pois niiltä ihmisiltä. Tässä luonnollisestikin on, että jos on niinku henkilö on tosi aloittelija tai nuori, niin sitten voi antaa ratkaisuja. Mutta jos se on aikuinen asiantuntija, niin sitten vähentäkää sitä. Ja just, että niinku pysy se jollakin siinä yrityksessä se niin toisella kädellä se iso kuva ja toisella kuvalla se päivittäinen kiire ja hässäkkä. Että jos kaikki on pelkästään siinä päivittäisessä kiireessä mukana, niin ei siinä yrityksessä välttämättä ole mitään strategiaa tai että kiire ohjaa toimintaa pääasiassa. Minkälaisia hyviä käytänteitä sulla on päivittäisjohtamisessa? Minkälaisia johtamiskäytänteitä sieltä löytyy tällä hetkellä? Ennen kuin mennään noihin työkaluihin tai muihin, niin heitelkää tuohon chattiin muutamia ideoita, että mitä siellä löytyy. Onko siellä tämmöisiä one-to-one-keskusteluja? Onko teillä jo jotain tämmöisiä viikkopalvereita? Ne voi olla esim. Yksi. Jokapäiväinen tiimin kokooma vartti. No niin. Heitelkää jotain. Täällä on kuitenkin aika iso kööri linjoilla, niin en siis yritäkään, että minä tietäisin kaikki parhaat käytänteet.
päivittäisjohtamista nimeltä aamupalaveri ja viikkopalaveri. Mitäs muita? One to one kuukausittain. Tai just sitä niin kuin frekvenssiä, että kuinka usein pystyy niin kuin tekemään johtamistoimenpiteitä. Ja se riippuu täysin, että montako esim. Työntekijää on siinä sulla johdettavana. Että jos on 5, niin totta kai sitä aikaa riittää enemmän, mutta jos niitä on 15, niin se alkaa, siinä alkaa muuttua jo se henkilökohtaisuus. Joo, eli iskekää tuonne chattiin vaan lisää, mitä teillä tulee mieleen. Okei, hei, mennään sitten näihin työkaluihin. Eli yksi tämmöinen hyvä käytänne, mitä voi käyttää, on tämmöinen Kempo. Eli tarkoittaa työnteon paikka. Eli se perusidea on siinä, että haittaa sitä ensikäden tietoa, että mitä siellä tapahtuu. On se sitten niin kuin rakennustyömaa tai joku hoitopaikka tai ravintola on niin kuin se itse ravintolatila tai keittiö. Tai, jos puhutaan tietotyöntekijöistä, niin lähdetään katsomaan, että niin kuin sit siihen työpisteelle, että mitä siellä oikeasti tapahtuu sillä hetkellä. Eli niin kuin menee näin, että et luota pelkästään raportteihin, toisen käden tietoon, vaan niin kuin saat semmoisen ensisijaisen kosketuksen siihen. Ja sitten kun, ja pääasia on just sitä, että yrität ymmärtää sitä, että minkä kanssa se henkilö painii sillä hetkellä, mikä estää hänen työtä. Että ajatus ei ole tulla kyttämään selän taakse, mikromanageroimaan, vaan saada sitä, itse sitä ymmärrystä siinä, että mitä siellä tapahtuu. Ja just se, että niin kuin, ei yritä olla semmoinen besserwisseri siinä, että tulin tänne ratkaisemaan sun kaikki ongelmat heti, vaan niin saada semmoinen kokonaisvaltainen ymmärrys siitä, että mitä siellä tapahtuu. Eli mitä on ollut Finnairilla ja Toyotalla ja muulla, että pitää välillä niin sanotusti kääriä ne kauluspaidan hihat ja mennä sitten sinne heittelemään laukkuja tai vääntää tunkkaamaan moottoreita tai muuta. Ja sitten saattaa olla tämmöisiä eri teemoja, mitä porukka katsoo, että esim. VR:llä käytiin päivittäisjohtamista läpi, niin tuo turvallisuus oli hirveän tärkeässä roolissa siellä niin kuin päivittäisjohtamisen teemana. Mutta sitten muita teemoja voi olla laatu, tuottavuus, kustannukset, varasto, poikkeamat. Siis se riippuu ihan täysin teidän niistä teemoista. Ja näillä voi olla erisiä teemaviikkoja, teemakuukausia tai kvartaaleja. Että tässä kvartaalissa fokusoidaan turvallisuuteen vaikka. Ja sitten kun on ne tietyt teemat, niin voi olla tämmöisiä tiettyjä näkökulmia, että miten sitä lähdetään tekemään. Että esim. Tuolla missä tuo, kai, niin tulee yli puolet Suomen autoista satamaa Hangossa, niin siellä on tämmöinen Toyotan maahantuontialue. Ja sitten ne on katsonut, että ne kaikki siirtymät siellä on minimoitu maksimimäärä. Ja aina kun sinne tulee täältä Vantaalla on johto ja myynti, aina kun ne käy siellä Hangossa, ne aloittaa kempakävelyllä. Ne ei käy totta kai, se on iso alue, ne ei käy kaikkea läpi. Niillä on joku tietty osasto siellä, tietty porukka, niillä on tietty teema mielessä, mitä ne käy läpi. Ja sitten niillä on tietty tämmöinen, tietyt silmälasit, että fokusoiko ne prosessiin sillä hetkellä, onko siellä joku tietty ongelma, ongelma mielessä, mitä ne haluaa ratkaista. Onko niillä, että katsoako ne esimerkiksi niitä työntekijöiden työkaluja ja resursseja sillä hetkellä, vai onko niillä tämmöinen perinteinen jatkuva parantaminen linssit päällä. Eli noi periaatteet on kaikille samat. Sitten valitsette ne omat teemat ja sitten valitsette sen lähestymiskulman, että mitä asiaa te sillä hetkellä analysoitte ja yritätte ymmärtää. Ja kun tämä materiaali tulee, Ulla voi vaikka lähettää tämän kans tämän esityksen teille, niin tämä yksi tämmöinen perus Gemba-lomake voi olla ihan niinku, siellä mukana. Ja totta kai tästä tehdään aina oman näköinen, että tämä on tämmöinen geneerinen lomake. Ja tuossa on niitä, kun on 13 eri kysymystä, niin ei niitä totta kai kaikkia kerralla kysytä. Että otetaan aina, valitaan ne omat lähestymisjutut sieltä ja sitten lähdetään sitä tutkimaan. Okei, hei. Toinen tämmöinen päivittäisjohtamisen käytäne on tämmöiset Kanban-taulut, joita on digitaalisia ja sitten on ihan fyysisiä.
Digitaalissa on se hyvä puoli, että jos teillä on etätyötä, tietotyötä paljon, niin ne niin skaalautuu kivasti, että ei ole paikkasidonnaisuuksia, niissä saa analytiikkaa, automaatiojuttuja käyttöön. Mutta sitten se on aina, että pitää oppia uusi ohjelmisto käyttää. Että fyysisissä tauluissa, että jos teillä on kaikki siellä toimistolla tai vaikka pelkkä tiimi on toimistolla, niin se on superhalpa, yksinkertainen, intuitiivinen. Kun se on fyysinen, niin se ei just näitä, jos teillä on tämmöisiä, mitä täällä on päivittäisiä tilannekatsauksia tai vartteja tai aamupalavereita, niin sitten se fokusoi, että kun siellä on niitä lappuja tai tussitaulujuttuja mukana, niin että mitä siellä kaikille tulee se tilannekuva paremmaksi. Eli tässä on tämmöinen elefanttimetafora, että on, asiat on kompleksisia, ne on monimutkaisia. Ja sitten kun on tämmöinen elefanttilla kaikilla pelkästään tämmöinen pienin kaistaleen näkee sitä toiminnasta ja se antaa sitten, että no se on tuuletin, se on seinä, se on köysi. Ja sitten nämä henkilöt pitää kokouksen, sinne tulee se myyntikaveri, se insinöörikaveri ja logistiikan kaveri. Pitää yhtä palaverin ja kukaan ei näe kokonaisuutta, kaikki näkee vain pienen palan siitä, niin se ei välttämättä, siellä ei tule välttämättä niitä parhaita ratkaisuja. Saattaa tulla jopa riitoja. Niin, perusidea on se, että kun jos lähetetään vaikka sähköpostia, niin sähköpostihan on semmoinen tietoluoti, että niin mä ammun sen pam, ja se on Ullan sähköpostissa, ja ainoastaan Ulla saa sen, mutta se on ainoastaan yhdestä asiakkaasta tai yhdestä asiasta, ja kukaan muu ei näe sitä. Ja sitten kun näitä tietoluoteja ammutaan tai pidetään kokouksia, niin sitä aletaan miettiä, että no kuka tietää mitä? Ja sitä otetaan oletuksia, että ah, no kaikkihan tietää ainakin samat asiat kuin minä tiedän. Ja saattaa olla oletuksia, että minä tiedän kaikesta kaiken. Ja sitten ei välttämättä tule. Ja sitten luonnollisesti, että kun se lähtee lisää tulemaan sitä porukkaa, niin tässäkin on esim. 30 henkeä tässä näin, eli siellä on 30 kertaa 29, eli melkein mitä se tekee, melkein 900 niin tämmöistä eri ihmissuhdetta, niin se alkaa muuttumaan pikkuhiljaa vaikeammaksi, että kuka tietää mitä ja minkälaiset suhteet kenelläkin on, niin se, mitä monesti rakennetaan, on tämmöisiä visuaalisia työkaluja, että nähdään joku tietty osa-alue. Sinne ei voida saada kaikesta kaikkea, mutta niin kuin tässä on esim. Tämmöinen yritys, ja näillä on paljon näillä on semmoinen tusina verran isoja rakennusprojekteja kerralla. Ja ideana oli, että saatiin, että niin kuin rakennusporukka, tämä markkinointiporukka ja pari muuta, niin pysyisi kartalla sitä isosta kuvasta ja niistä tärkeistä päivämääristä. Että pystytään etupeltoon tekemään ne suunnittelut ja resurssoinnit, ettei tulisi mahdollisimman vähän asioita silleen, ai vitsi, ton projektin markkinointi pitäisi aloittaa ensi viikolla tai piti aloittaa jo viime viikolla, että nyt ollaan myöhässä. Ja sitten otettiin tuonne tämmöisiä tärkeimpiä mittaristoja, että mitä siinä pitää saada. Eli näiden tämän työkalun niin kuin tarkoituksena on just luoda sitä yhteistä näkemystä siihen, että mitä siellä tapahtuu. Kaikilla on semmoinen selkeä tilannekuva, koska en minä yleensä näe muiden työlistoja, välttämättä ei ne tule niitä esittelemään. Sitten toinen, että kun meillä on vaikka joku palvelu siinä tai muutamia eri palveluita, niin nähtäisiin se niin kuin virtaus, että virtaako se nopeasti sen läpi vai jääkö se jumiin jonnekin. Onko meillä vaikka huonosti resursoitu joku tietty porukka siellä. Ja niin kun saadaan nämä pullonkaulat ja tietoumpiot näkyviin. Sitten ideana on just sitä, että kun on semmoinen termi kuin WIP, work in progress, aloitettu työ, niin saataisiin kaikkien eri henkilöiden tai osastojen työtaakat näkyviin. Että niin kun tiedettäisiin, että kannattaako mun Ullalle työntää lisää työtä, jos se on ihan jumissa jo niiden aikaisempien kanssa. Sitten Ulla joutuu vähän, kun ei halua suututtaa minua, niin vähän aloittamaan sitä työtä, mutta tietää, että ei saa sitä valmiiksi. Ja sitten samalla kun hän aloittaa sen minun työn, niin hän lopettaa jonkun toisen työn ja sitten hänellä on vaan vippi kasvaa. Ja se vaan niin kuin lisää sitä kaaosta. Ja sitten kun saadaan näitä asioita visualisoitua ja mittaroitua, niin saadaan pystytään kehittämään asiaa. Jos meillä on vaikka joku asia, joka on läpimenoaika viikko, ja pistetään sille haasteeksi, että nyt me halutaan, että tämä menee 3 päivässä läpi, niin se luo semmoisen selkeän syy-seuraus
että kun jos me tehdään eri asia, vaikka pienennetään vippiä, että kun ei Ulla, et saa niinku nyt aloittaa kuin maksimissaan 3 juttua, että niin sitten sulla niinku keskityt vaan niin, että saat ne valmiiksi ja sitten otat uutta, niin toi on esim. Yksi tapa ollut, millä on monessa yrityksessä saatu nopeampaa läpimenoa. Eli kuten sanoin, näitä on fyysisiä ja digitaalisia versioita, niin ihan perusjuttuja täällä on, eli täällä on näitä esim. Uimaratoja, jotka on eri prosesseja, jotkut laittaa tänne ihmisten nimet, jos teillä on vaikka joku tiimitaulu, haluatte saada, että mitä asiakaskeissiä kelläkin menee missä vaiheessa. Sitten täällä voidaan käyttää niitä värejä niin eri tämmöiseen, niin kuin, tässä keississä käytettiin priorisointiin, mutta voi myös laittaa, että eri osastojen jutut on eri värisiä, tai sitten eri kokotasot on eri värisiä, tai eri prioriteettitasot on eri värisiä, tai eri kiireellisyystasot. Sitten jotkut käyttää lappua, jotkut käyttää magneetteja, jotkut käyttää ihan tussitaulua. Ideana on vaan se, että saadaan niin kuin semmoinen selkeä kuva tälle, että miten tässä menee. Tässäkin on tämä yritys käyttää tätä, että tämä on niin kuin vähän niin kuin se tehtävien niin kuin jäävuoren huippu. Eli tämä on se iso kuva juttu. Ja sitten sen alla ne käyttää monday.comia tämmöiseen päivittäiseen task managementiin. Sitten on tämmöinen yksi, tätä voi käyttää vaikka jos teillä on paljon isoja projekteja, niin tämmöinen enterprise-tason canvas, eli täällä on vaikka tosi monia eri osastoja ja sitten haluatte tietää, että mitä näillä osastoilla, minkälaisia projekteja ja tämmöisiä isoja settejä niillä on menossa. Niin sitten pystytään rakentamaan tässä esimerkiksi yhden ammattikorkean tutkimushankkeet kaikki, että mitä siellä on käynnissä tällä hetkellä. Niin saadaan tämmöinen kokonaisvaltaisempi kuva, että mitä tapahtuu. Ja sitten on yksi tämmöinen, että jos teillä on tuotannollista toimintaa enemmän. Jaha, tässä on pikseleitä hävinnyt tästä kuvasta, muuttunut vähän sumemmaksi. Mutta nämä on niin kuin, jokainen näistä on kalenteri, kuten huomaatte, niissä kaikissa 30 päivää tai 31 päivää. Ja sitten jos sanotaan, että teillä on tuotannossa ja te välitätte turvallisuudesta ja vaikka niin laadusta, niin tässä on esim. Yhdestä leipomossa tehtiin tämmöinen, että niillä on turvallisuus, laatu ja tuottavuus. Ja aina kun esim. Turvallisuudessa on vihreä päivä, kun ei tullut tapaturmaa tai läheltä piti tilannetta, ja punainen päivä, jos semmoinen tapahtui. Se selkeästi turvallisuus on ihan hyvissä kantimissa, mutta niin kun laadussa ja tuottavuudessa on aika paljon punaisia päiviä. Niin saadaan semmoinen niin kun selkeä kuva, että miten meillä oikeasti päivittäin menee. Ja sitten saadaan niin kun se päivittäinen feedback. Esimerkiksi tuossa quality-laadussa laatupoikkeama tai hävikkiraja ylittynyt. Jompikumpi näistä tapahtuu, niin se on punainen päivä. Ja sitten vihreä päivä on ei poikkeama, hävikkiraja ei ylittynyt. Ja me tehtiin tänne tämmöinen niin kuin, vuoden mittainen haaste, oliko se puoli vuotta, anyway, niin, että puolitetaan hävikki. Miten se tapahtuu, no ei välttämättä tiedetä vielä, mutta niin kuin, lähdetään etsiä niitä prosentin parannuksia sieltä täältä. Ja jatkuvasti meillä on mittareita, miten me edetään sitä kohti. Eli saadaan semmoinen jatkuvuus siihen niin kuin kehittämiseen, että mitä tapahtuu. Ja sitten otettiin kuvat poikkeamista ja vähän analyysiä ja raportteja. Ja sittenhän tuli nämä kehittämistoimet, että mitä pitää tapahtua. Ja täällä oli muutamilla tämmöisiä päivittäisiä stand-up kokouksia, eli kun tämäkin työkalu saattaa olla vain tämmöinen jääkaapin seinä, jos että jääkaapin ovi, mihin vaan laitetaan joulukortteja ja sitten kukaan ei sitä käytä. Mutta niin ideana on just saada semmoinen niin päivittäinen tilannekuva. Niin siinä voidaan, ja tässä ei, tämän niin tarkoitus on olla semmoinen 10-15 minuuttia pitkä tapaus. Ja jos kysytään niin ihmiltä, että no mitä teit eilen, mitä aiot tehdä tänään? Pysyykö? Ja sitten jokainen kertoo sen, niin kaikki voi kuulla, että mitä muut tekee. Ja esim. Mitä pitäisi tehdä, että tämä työ X saataisiin valmiiksi? Tarvitaanko siihen apuja, lisää resursseja, lisää rahaa? Ja totta kai muut kysymykset on, että mikä estää sinua etenemästä? Työstääkö joku jotain, joka ei vielä taululla? Paljonko meillä on piilotyötä? Pyritäänkö saamaan tiiminä jotain valmiiksi?
Pystyykö joku havaitsemaan tämmöisiä kehityskohteita? Esimerkiksi jos sanotaan, että teillä on vaikka perjantaisin vähän pidempi kohtaaminen, että niin kuin maanantaista torstaihin teillä on vaan nämä, vaikka te mitä teet teillä ja mitä teet tänään, se voi riittää. Ei tarvitse mitään muuta, käytte kierroksen, mitä sieltä vastauksia tulee. Siinä ei jäädä mitään ongelmia ratkomaan, vaan ne nostetaan esille semmoiseen ideapankkiin, että kuka tekee mitäkin, ja sitten ne henkilöt, jotka on siinä mukana, niin käy ne läpi. Mutta sitten vaikka kerran viikossa maanantaisin perjantaisin, niin voidaan kysyä vähän laajemmin tätä kysymyksiä, esimerkiksi tämmöisiä kehityskysymyksiä, että pystyykö joku havaitsemaan pullonkauloja. Ja sitten niin tosi tärkeää on esim. Käydä läpi sille, että mitä siellä ei tehdä. Ja minä aina sanon, että se ei ole mikään ongelmanratkaisukokous, koska sitten se niin on yhtäkkiä puoli tuntia, 3 varttia, 1,5 tuntia se. Ja sitten kun se alkaa olemaan tunnin mittaisia ne päivittäiskokoukset, niin sitten siellä porukka alkaa laistaa, niin sitten niin ei siellä enää kukaan käy. Ja just toi, että niin sitten pystytään rakentamaan sinne rooleja. Että tekeekö joku esim. Muistiinpanot siitä, onko se tämmöinen dokumentoija siellä, tai joku kellokalle, joka pitää huolta, että se ei rönsyile. Tai jos joku alkaa kertomaan elämäntarinaansa siinä, niin on sitten silleen niin vähän kirittämässä, että chop chop chop, nytten viimeinen lause, sitten mennään eteenpäin. Kahvitauolla sitten kerrotaan loppuun toi story. Okei, hei, ui vitsi, tämä 1,5 tuntia oli. Vaikka yritän aika rivakasti mennä tämän. Niin miettikää myös noita kysymyksiä valmiiksi mielelläni, käydään kohta vähän keskustelua. Mutta hei, viimeinen aihe on tämmöinen johtajan standardityö ja kalenteri. Eli kun on rakennettu niitä johtajan standardityötä, niin miettikää, mikä se vaihtoehto on, niin se on johtajan poikkeamatyö. Eli tapahtuu joku virhe, poikkeama, tulipalo, jotain tämmöistä hässäkkää, mitä aina lähdette siihen reagoimaan. Eli mietit, että paljonko sun työsajasta kulkee tämmöiseen niin reaktiivista ja paljonko semmoista proaktiivista. Onko teillä ylipäätänsä niin semmoisia selkeitä prosesseja? Tiedät, että niin tämä on se, miten se, jos se ei menisi näin, niin sitten olisi hyvä. Ja paljonko siellä on poikkeamia matkan varrella. Ja sitten niin just, että johtajan standardit, että jos tietääkö kaikki tavoitteet. Teen myös strategiatyötä yritysten kanssa, niin aika moni ei tiedä strategisia tavoitteita, ei välttämättä tiedä sen kuukauden tavoitteita. Saattaa tietää vain, että sen nenän edessä oleva asiakaskeissi. Okei, sitten kun meillä on prosessit, niin prosessissa voi olla mukana esimerkiksi standardityöohjeita. Eli vaikka yksi ihan perusjuttu on, että käyttääkö kaikki vaikka pilvipalveluita. Tietääkö ne, että minne se tallennetaan se tieto ja miten se nimetään. Siis melkein aina törmään siihen, että kaikki tallentaa, mitä sattuu, minne sattuu, ja ne ei sitten niin kuin, ikinä tieto ole löydettävissä. Tätä kun jatkuu pari vuotta, niin se pilvi on kyllä semmoinen kaatopaikka, että sieltä ei löydy enää yhtään mitään. Sitten, onko teillä psykologista turvallisuutta, piilotellaanko ongelmia vai tuodaanko niitä esiin? Eli onko teillä ongelma vihollinen vai onko se semmoinen ystävä ja mahdollisuus? Ja sitten jos niitä tuodaan, niin mitä niille tehdään? Onko se vain, että okei, tämmöinen check, check, check ja sitten edetään? Vai otetaanko se niin aktiivisesti vaikka tämmöisen päivittäisjohtamisen taululle, että lähdetään avaamaan sitä, että okei, näin me lähdetään ratkaisemaan tämä ongelma. Sitten onko teillä näitä kempakävelyä tai päivittäiskokouksia siellä viikko, kuukausi? Mikä on se frekvenssi, missä sä käyt katsoa, että mitä siellä todellisuudessa siellä lattialla tapahtuu? Ja vielä viimeinen kysymys toi, että oletko semmoinen ongelmanratkaisijajohtaja vai tämmöinen valmentava johtaja? Ongelmanratkaisijajohtaja on tehokas siinä hetkessä, valmentava johtaja on semmoinen, joka lähtee systemaattisesti nostaa sitä koko toiminnan tasoa. Ja sitten niin miltä se voi, että just mietit, että miltä se näyttää sun kalenterissa, ei nyt tarvitse olla ihan niin näin tiukasti pakattu se, mutta kuitenkin, että se näkyisi jollakin tavalla se päivittäinen, viikoittainen toiminta siellä, että mitä pitää milloinkin tapahtua ja mitkä on ne käytänteet, mitkä toimii sulle, sinun johtamistyyliisi, teidän tiimille, niin että ne näkyisi siellä ajankäytössä. Koska jos ne ei siellä kalenterissa näy, niin ei ne välttämättä sitten
Missään näin, muuallakaan näin. Okei, 31. No niin, hei, mitäs tämmöinen nopea pläjäys tästä näin, niin minkä tyylisiä kysymyksiä teillä heräsi tästä? Jes, nyt kannattaa tosiaan hyödyntää tilaisuus ja kysyä Tuomakselta. Tässä tuli paljon hyvää asiaa lyhyessä ajassa, niin kysykää ihmeessä. Ja jos on jotain semmoisia ihan käytännönläheisiä tai konkreettisia teidän yritykseen tai organisaatioon liittyviä juttuja, niin nyt on linjat auki ja avoinna, niin chatti kuulee. Ja toinen, niin mitä jollain dialogilla lähti Kaizen. Eli Kaizen on vähän niin kuin kahta tyyppiä. Eli japanin kielen termi Kai, muutos, Zen, hyvä. Ja siinä on Kaizen eka mentaliteettina ja filosofiana on sitä, että olisi jatkuvasti semmoinen niin kuin kehitysmentaliteetti, jossa pystytäisiin kyseenalaistamaan sitä omaa toimintamallia. Että jos teillä on vaikka nyt, niin kuin sanotaan, vaikka joku palvelu ja tuote, mitä te myytte asiakkaille, niin että sieltä löytyisi pari semmoista vaikka mittaria. Yksi on vaikka läpimeno, joka kertoo yleensä, niin kuin, että prosessi toimii hyvin, että yleensä ihmiset haluavat asiat nopeammin, mieluummin kuin hitaammin. Jos se menee nopeammin, niin se kanssa kertoo jotain tehokkuudesta yleensä. Niin, just että niin kuin, olisi vaikka niin kuin semmoinen, aina semmoinen haaste, että niin kuin miten me vaikka tiputetaan 10% tätä läpimenoaikaa tai minimoidaan ne kaikki poikkeukset ja hukat sieltä pois. Toinen tapa käyttää Kaizenia on tämmöiset Kaizen-eventit, eli tapahtumat, jossa otetaan niin kuin semmoinen selkeä, vaikka viikon mittainen spurtti jonkun asian suhteen, että laitetaan joku yksi asia kuntoon siinä, tai yksi kokonaisuus kuntoon. Niin, mutta just se, että niinku se filosofia on minusta tärkeämpi, se, että kaikki niinku työntekijöiden työ ei olisi pelkästään ne tehtävät, vaan sinne rooliin olisi leivottu sitä jotain Kaizenia mukaan, että heillä olisi työkaluja, kykyä, aikaa, resursseja kanssa niinku kehittää sitä omaa työnteon tapoja. Miten välttää se, mutta miten välttää mikromanageeraus, mutta silti johtaa? Aivan, eli tässä on, no yksi on se, että niinku sun pitää tuntea sun johdettava, koska jotkut haluaa täydellistä autonomiaa, eli näpit irti, älä tuu neppaile tänne, kerro mulle tavoitteet ja sit päästä mut vapaaksi. Ja jotkut sitten haluaa taas paljon enemmän semmoista, että tukea siihen niin kuin ihan puolella päivittäiseen päätöksentekoonkin, että onko tämä nyt hyvä, onko tämä riittävän hyvä. Monet perfektionistit esim. Saattaa olla, että ne jää jotenkin semmoiseen tunkkausvaiheeseen, että ne jää sitten niin kuin hinkkaamaan jotain asiaa, vaikka se olisi ollut riittävän hyvä tunteja sitten tai päiviä sitten. Niin, ei ole semmoista niin kuin kultaista luotia, että tee aina näin, niin se ei ole mikromanagerausta, vaan sun pitää just tuntea, että mitkä on tämmöisiä kultakutritehtäviä sille kyseiselle henkilölle. Eli kultakutri perustuu tähän tarinaan, missä kultakutri meni karhujen mökkiin, eka testasi yhtä puuroa, se oli liian kuumaa, sitten testasi toista puuroa, se oli liian kylmää, löysi kolmannen puuron, joka on juuri sopivaa. Niin samalla tavalla katsotaan sitä haastetasoa siinä kyseisessä tehtävässä, että jos se on liian haastava, niin se on ahdistava ja se passivoittaa. Jos se on liian helppo, niin ihmiset tylsistyy. Niin just, että sitten kun löytää se oikean tason tehtävät sille henkilölle, niin se vähentää sitä mikromanageerauksen tarvetta. Ja sitten ihan vaan niin kuin pitää antaa ihmiselle semmoinen lupa sanoa suoraan, että hei, back off, että nyt ollaan vähän liian tässä, että en kaipaa ehkä ihan näin kädestä pitelyä. Ja sehän totta kai vaatii sitä, että sä pystyt esim. Itse ottaa palautetta vastaan ja pyydät sitä.
Mutta joo, mikromarankerros on laaja ja haastava aihe. Ja kyllä siinä varmasti tulee välillä itsellekin näpeillä, että se mikä toimii toiselle ei välttämättä toimi toiselle. Mikä on ja mikä ei ole mikromanagerosta? Ja miten sitä puhua ilman, että keskustelu henkilöityy? Yksi asia, mitä niin tämmöistä epähenkilöitymistä, mitä ollaan onnistuttu tekemään, on se, että niin ollaan piirretty se koko arvoketju auki, että jokainen löytää ne oman tonttinsa ja roolinsa ja tehtävänsä siinä. Ja sitten se keskustelu on keskittynyt pääasiassa, että miten se niin arvoketju, eli arvoketju alkaa asiakkaasta ja päättyy asiakkaaseen, ja se toimittaa jonkun, muuttaa sen asiakkaan niin kuin tarpeen asiakkaan arvoksi, ja sitten siellä voi olla sisällä useita prosesseja, eikä prosessi on tämmöinen pienempi pätkä. Niin sitten kun se ollaan saatu piirrettyä se koko kenttä auki, ja jokainen ne alkaa keskustella, että no miten tässä kentässä kukin toimii, niin että, kun siis sehän on saattanut henkilöityä, että jos henkilö on vaikka pullonkaula, eli ihan mitättömät resurssit ja maksimaaliset pyynnöt, niin ei kukaan pysty onnistumaan siinä kohtaa. Eli se, niin kun, mitä sanoin aikaisemmin, niin huono rakenne murskaa hyvän tekijän joka kerta. Ja esim. Just tuolla, missä, mitä yhtä taulua näytin, se, missä oli niitä rakennusprojekteja, ja niillä on tosi paljon että siellä niillä on tosi paljon asukkaita. Niin lähdettiin katsoa tätä, että miten kun asukas muuttaa pois, niin miten se vakuuskäsittely esim. Menee siellä. Ja ne eka halusivat, että ne katsoo pelkästään sen tyypin työpöytä. Mä olin sieltä, että ei tuossa ole mitään järkeä, että kun ei se pysty itse vaikuttamaan siihen kuitenkaan. Että meidän pitää se kokonaisuus sitä ympäriltä visualisoida, niin sitten me päästään niihin oikeisiin ratkaisuihin. Ja niin me päästiinkin. Me onnistuttiin tuplaamaan se läpimenoaika ja tiputtaa prosentteja hirveästi. Toimivista sähköisistä kanban-taulista, joita käytetään. Joo, eli itse käytän esimerkiksi tämmöistä kuin Trello. Se on tämmöisessä pienimuotoisessa toiminnassa oikein hyvä. Se monday.com, siinä saa kanban-näkymät kans ihan hyvin rakennettua. Se on ollut kans aika intuitiivinen. Mä voisin kirjoitella näitä tuonne. Trello, monday.com. Sitten yksi on ollut tuommoinen kuin Asana, mitä voi käyttää. Sitten on, että jos teillä on niin kuin tosi selkeitä prosesseja, mitä te haluatte niin kuin, tehdä ja rakentaa ja seurata, miten se menee. Ja sitä toista, niin tuommoinen kuin Process Street tulee mieleen. Tulisiko Ullalle jotain muita kanbaneita mieleen. Niin sitten Microsoftin Planner on olemassa. Se on ihan ok-ish, jos toi käyttää jo muutenkin. Joo, mulle on toi Trello tuttu, muita en oikeastaan olekaan käyttänyt. Joo. No, mä luulen, että noilla pääsee jo liikenteeseen. Kysyn, miltä hyvä esihenkilötyö ja lähijohtaminen sinulle näyttää? Mitä se voisi olla konkreettisesti? Joo, toi on tosi hyvä. Niin, ei tarvitse itse tietää kaikkia vastauksia. Kysykää teidän työntekijöiltä. Ei teidän tarvitse olla mitään täydellisiä, ihanneihmisiä. Siis esihenkilö ja johtaja on vähän kuin lisää sitä haavoittuvuutta sinne, niin siinä pääsette kuulemaan sitten tämmöisiä todellisempia asioita, välillä ehkä vähän satuttaviakin asioita, mutta ei tarvitse olla mikään semmoinen roomalainen patsasjohtaja, vaan juurikin Heidiltä tuli hyvä kommentti, että miltä se näyttää, mitä se tarkoittaa sulle, minkälaista tukea ja apua sinä tarvitset, niin sitten kuunnelkaa niitä teidän työntekijöitä. Tuo on aina hyvä muistaa. Itse ei tarvitse kaikkea tietää ja monesti sieltä tulee erittäin hyviä näkemyksiä ja ideoita sieltä, kun ihan sitten vaan kysyy. Loistavaa. Nyt jos vielä tulee jotain mieleen, niin chattiin vielä ehtii kirjoittaa. Ja
jos ei nyt tule mieleen, niin sitten voit toki palata aiheisiin suoraan joko meidän Intotalon sivujen kautta tai sitten Tuumokselle. Voi myöskin ottaa suoraan yhteyttä, siinä juuri nyt yhteystiedot lävähtikin ruutuun. Puhuin tilauksesta. Kyllä. Ja tosiaan, jos kiinnostaa enemmän nämä johtamisen teemat tai tämmöiset prosessien kehittämisen teemat, lean-teemat, niin ehdottomasti ottakaa yhteyttä, käykää katsomassa meidän nettisivuilta www.intotalo.com. Siellä on paljon maksutonta sisältöä, blogeja, oppaita, webinaarejakin tulossa lisää. Sieltä löytyy ja valmennuksia sitten myös, niin ehdottomasti kannattaa käydä tutustumassa. Ja onko Tuomoksella vielä? Tämä hirveän nopeasti. Kyllä, juuri näin. Tämä oli tämmöinen nopea pikapläjäys. Mutta kiitos, Tuomas. No niin, hei. Kiitoksia Ulla ja kiitoksia kaikki osallistujat. Niin toivottavasti tästä oli vähän jotain konkreettisia työkaluja tai ajattelun aminohappoja. Ja toivottavasti törmäilemme jossakin yhteyksissä myöhemmin. Mahtavaa kevään alkua itse kullekin. Oikein mukavaa viikkoa ja palaillaan aiheisiin ja tallenteen lähettelen teille sähköpostiin sitten, kun saadaan tämä käsiteltyä, niin voitte palata sitten näihinkin juttuihin sitten vielä uudestaan. Ei muuta kuin moikka, moi! Moro, moi!